Tässä on Englannin parhaat ramppahyppijät. Ja tässä ollaan me, yhdet Suomen parhaista ramppahyppijöistä. Ja tänään me kisataan siitä, kumpi maa on oikeasti parempi tekemään voltteja. Eli Suomi aloittaa. Let's get straight into it. I'll do a quick kaboom. No, I've done one today. Kyllä sun pitää laittaa heti kovat peliin. Yes! Okay, your turn. Jesus. Have you warmed up at all? No. No, I've been sleeping for an hour. Ernest, you got it. Yeah, I'll give it my best. Yeah, perfect. Oh! Mahalte, miten noilla on hallintaa tommoseen? Mä en ymmärrä. Sitten on englannin vuoro. I'm gonna set Cody quad full. Alright. Otatko haasteen vastaan? Eiköhän se tehdä. Se oli puha. Aleksi, lähteekö? Joo, katsotaan, toivottavasti ländää. Meillä on kyllä monipuolinen tiimi, niin pystytään tekemään vaikka minkälaisia temppuja. Helppo, kyllä. Okay guys, there's actually something that I haven't told you about yet. Should we go and take a look? Okay. Yeah, go on there. What have you been up to? No, yeah, I don't know. It's gonna be ice hockey. Where we go? Oh, I know what this means. Häviäjätiimi saa siis kakut naamoihinsa. Right, Dibs the strawberry one. Then we have to win this now. Yeah, I'm not getting tired, bro. Okei, sit jatketaan. Olisiko se Felixin vuoro sitten? Mitähän sitä lähtis? Heitetään vaikka 1-3 tsäkeissä standingista. Noniin. Helppo. Kyllä. Nice. Jotta tiimit ei vois käyttää yhtä pelaajaa kaikkiin temppuihin, sama tyyppi ei voi tehdä vastustajan temppua kahdesti peräkkäin. Eli tässä tapauksessa Ernest oli tehnyt meidän edellisen tempun, joten tällä vuorolla Louin tai Tedin piti tehdä tää. Ted, you want me to do it? Actually, I haven't done a triple Zach in like 3 years. Noniin, lähteekö? Yeah! Mitä tosta ois mennyt? I'm so annoyed. Do you wanna use your rebate? We can't use it yet, bro. Take the letter, bro. Like, I don't even want to do it. Dun, dun, dun. I could have made it. Se oli niin lähellä, mut ei ihan mennyt. Katsotaan, miten tää jatkuu. I've got a decent set. I'm gonna do kaboom quint flat spin. Oh! You cheeky! I might not do it. Felix, sä oot meidän kaboom flat spin expertti. Mitä on mieltä? Lähteekö? No mä yritän. Tiimin puolesta. Kyllä. Oh, That's so chill. se meni helposti. Mitä oot mieltä? No, lähdetään koittaa. Joo, kyllä se menee. Kyllä, ihan täydellinen. Joo. Oh! VAR. Se oli vähän siihen. Personally, I'm saying no. Se oli tosi lähellä, mutta ei ihan. Felix, pitäisikö sun käyttää pulla tähän? Meillä on 1 pulla käytettävissä tähän koko peliin. Koska oikeesti sä saat sen vielä paremmin. Pidät se ihan loppuun asti, niin se kyllä menee sulle. Do you think we could do left? No, voi. Koitetaan. Kyllä me luotetaan sun. Katsotaan meneekö pullo hyvään käyttöön vai oliko turha. Sä edustat Suomea. Joo, ihan täydellinen, kyllä. Joo, kyllä. That counts. Se oli puhas, kyllä. Jes, eli peli jatkuu 1-0 Suomelle. Sitten on Suomen vuoro. Aleksi, sä et oo vielä saanut yhtään temppua. Joo, mä voisin pistää jonkun. Mitäs lähtee? Quadback yhdestä pompusta ländiin. Quad pomppu. Foremost. Helppo. Haha, liian puhas. Ernest lähtee koittaa. You got it. Se oli lähellä. Yeah, that's it. Yeah. Oh. Well, Louis, what do you reckon? Rebate on that? Keep the rebate till the end. Like, take the letter. Yeah, take it. Alright, se on TR Suomelle. Englannilla ei oo vielä yhtään kirjainta. Tästä tulee mielenkiintoista. Gonna win this? Yeah, it's possible. Yeah. Okei, sit on Tedin vuoro asettaa temppu. Alright, I'm gonna try backflip to front flip, but in one jump. Yeah, into the foam, like. Into the foam. I've done it once. Okay. Häh? Backi ja frontti samaan aikaan. Nyt niinku rikotaan fysiikan lakeja jo. Ei tainnut fysiikalait tänään mennä rikki. Wait, does that count? I don't even know what that's for. I've done that once, but that wasn't it. Koita puleevi sä vielä.
Okei, se ei tainnut ihan mennä. Eli seuraavaksi on Suomen vuoro asettaa temppu. Ja tällä kertaa mä taidan olla vuorossa. Mä näen, kun toi köysi heiluu tässä aika mielenkiintoista. Siitä voisi ehkä lähteä jotain. Peli on 2-0 ja me ollaan voitolla. I think I'll set straight back from the rope. Embarrassing, bro. Mä oon viimeksi tehnyt oikeesti 2,5 vuotta sitten. Se on vähän siinä menee. Toivotaan parasta. Hyvät vauhdit vaan. Mä en saanut kiräytös ollenkaan, se oli ihan jotenkin lähti oudosti. You cheeky boy. Ernestillä olisi luultavasti ollut tähän temppuun parhaat mahikset, mutta hän oli viime vuorolla yrittänyt meidän temppua, joten Louin tai Tedin piti tehdä tää. Okei, eli Louis lähtee koittaa. Swings, don't you swing. Noniin. Oho. ai. No chance. Se tarkoittaa sitä, että teillä on 3 kirjainta. TRA. Elikkä sitten on Englannin vuoro ja tällä kertaa vuorossa on Louis. I'm gonna set top back to killer. Tupla back to killer. Aleksi, sä oot meidän best bet. Se on varmaan meikälle tää. Landed. If it wasn't hard enough. Mit? Se tekee toi ilman patjaa. Tää ihmettä. Tupla back to killer. Does the flip count? It counts. It counts? Yeah. Let's go. Sitten se pitää lähteä koittamaan. Kerran vai 2 ikinä ländännyt killeria. Hyvä, Aleksi. Oh. I tried it. Lähellä. That's the closest I can go. Fair play, lad. Meillä ei ole enää pullaa käytössä, joten se on kirjan meille. Elikkä Englannilla on TRA ja meillä T. Pystyykö Englanti ottaa vielä meidät kiinni vai voitetaanko me? Tästä tulee mielenkiintoista. Ernest, mitä oot mieltä? Voitetteko te? Mitä? No on ollut melkein viikon täällä Suomessa, niin kyllä nää tietää nämä asiat. Team Suomi, se on meidän temppu sitten. Noniin. Mitäs lähtee? Mä mietin, että Congainer fully landi olisi aika hyvä haaste. Okei. Näytähän Englannin pojille mitä tehdään. Kyllä. Let me warm up my wrists. Noniin. Lähteekö? Kyllä. Easy. Seuraavaksi vuorossa Ernestin temppu. Wait, no, I need a team meeting real quick. My set is Coca-Cola to Cody to Quackaboom. Mikä? What? Kaboom, Coca-Cola to Cody to Quackaboom. Oh yeah. Okei, katsotaan nyt ihan aikana, saako Ernest edes tehtyä tätä. Ui. Oho. Noniin. Mitä? Siitä vaan tekemään. Me osataan niinku 1 Coca-Cola. Ja meidän pitäisi tehdä tupla Coca-Cola mahalle ja siitä kodi ja siitä vielä Quadkaboom. Ei meillä ole mitään chanssia tähän. Joo. Kumpi nyt lähtee yrittää? Mä en tee nopeet syö hitaat. Ei mulla ole mitään chanssia tähän oikeesti. No. Joo, kyllä se menee. Joo. Joo, ei vissiin lähtenyt ihan. Se oli noin lähellä. Okei, you guys are catching up. It's 3-2. Mitä Leevi on mieltä? Tuleeko voittaa? Kummalle? No, pitäähän se nyt Suomeen veikata tässä tilanteessa. Oikea vastaus. Sitten on meidän Suomen vuoro. Aleksi vuoro tällä kertaa. Joo, mä oon tästä miettinyt, että voisin cork swing to a croc on the air track. Stupid. Joo, katsotaan, että meneekö itelläkään tää. Voi käydä jotakin hassusta. Aleksi. Oh. I'll give it my best shot. Oh, kyllä. Let's go. Vähän otin hitti jalka tossa, mutta. Elikkä seuraavaksi on Teddy vuoro. Alright, so we haven't done any sticks yet, so I'm gonna stick a double front flip onto the resi. Okei. Katsotaan ihan aikana saako Teddy tätä, koska stikkaaminen on vähän tuuripeliä. Sitten frontti stickii. Kyllä. Come on. Se on stikki. Sticky. Alright, mä oon pois pelistä. Elikkä te ootte tässä nyt vaihtoehtoina. Kumpis lähtee tekemään? Aleksi voitti jo aiemmin stikkikisassa. Mä veikkaan, että se on enemmän Aleksilla. Katsotaan pysyykö jalat paikoillaan vai kaatuu. Ei. Mä katsoin, että olisin läntänyt tuohon väliin, että vähän jänisti siinä kohtaa. Okei, peli on 3-3. Nyt pitäis kyllä saada taas kirjainta vähän englantilaisille. Ne on ottanut meitä tosi pitkälle jo kiinni. Mulla on yksi idea. Mä taidan setata 1-1 squad pulloverin. Okay, sweet. Tuolla noin. Mä en nyt tehnyt quad pulloveria oikeesti. Pitäkää johonkin vuoteen, kun mä olin viime vuoden armeijassa. Joo! Vähän toi oli pelattu. How are you feeling? Scared.
Scared. I want to give it a try, but it's gonna be a hard one. Ernest on Englannissa tottunut tekemään pulloverit tuommoisella eurotrampalla. Ja tää tramppa on tosi erilainen lähteä tekemään pullovereita. You got it. 3, 2, 1. Oh. Yes. Well, not quite, I guess. Quite. Alright, peli on 4-3. Ja seuraavaksi on englantilaisten vuoro tehdä temppu. It's my go, yeah. Yeah. Go on then, quintful. Mä oon kerran tehnyt yhden quadfullin. Mä oon tehnyt kerran kuinti, et mä annan hyvää yrityksen. Meillä on chance. Psych out! Yeah! Let's go. Miten on, lähteeks? No mä yritän. Team Airport, Aleksi työntää patjaa. Oh. Ei ihan. Siinä oli 5 twistiä, mutta se oli sairaanhoidetys. Okei, suomalaiset, tulkaa team meeting. Okei, peli on 4-4. Meillä on chanssi voittaa. Ernest on pois. Ernest on pois. Joo. Koska Ted ja Louis ei kumpikaan ole kauhean hyvä kabumeissa. Mut Felix sen sijaan kyllä handlää nää kabumit. No mä mietin vanhoja aikojen kunneksi YKK ehkä vois sen tehdä nyt. Siihen vois lopettaa aika hyvin. Kyllä lähti. Joo. Ernest, I think, did the last trick. So, it's between Louis and Ted. Our next trick is... 1, 2, 3, 4, kaboom! Smart, you know. Briteillä on vielä pullo käytössä, joten se on ihan mahdollista, että vielä jatkuu peli. Katsotaan. Noniin, sit on Felix tullut. Totuuden hetki. Helppo. Oh, That was a sketchy landing, it doesn't count. Too sketchy. Ah, it's me. have you done this before? I have once on a different trampoline. I'm not sure if I'm gonna be able to do it now, but we'll try. Okei. 1, 2, 3. Oi. That's gonna be close. I think you could do it though. Can I watch it? No, it is fully possible. Using the rebate? I'm gonna use the rebate. I'll try it. Kumpi ottaa voiton kotiin? 1, 2, 3. Mitä? Oh. No! I'm sorry. GG. GG. Hyvä peli. Walk of shame. Siellä ne komeilee. Ja ne, jotka ei ole vieläkään tilannut meidän kanavaa, niin nyt, jos joskus on aika tehdä se, meidän voiton kunniaksi. Oh, it's not gonna be fun. Ja täällä ollaan taas. Let's do it. Okei. 3, 2, 1 ja... Please subscribe. Like the video. Laittakaa peukut pystyyn, tilatkaa kanava. Moikka!